Sinä löysit minut, mutta liian myöhään. Nytkin kun puhumme, mieheni viimeistelevät asetta, joka on niin hirveä, niin kavala, että maailman on taivuttava vaatimuksiini joka ikiseen. Tervetuloa metsästyshaasteeseen. Tuhoa viholliset mahdollisimman nopeasti. Anteeksi vaan, kun mä näytän, miten se tehdään. 10 sekuntia. Satelliittilaser saatu. 5, 4, 3, 2, 1. Aika loppu. Joo, kivaa ja helppoa. Vihollisia havaittu. Näin! Vakavan virheen. Jää viitsi, hei! Ei mitään henkilökohtaista opetukseen. Tuota en unohda. Liikettä hönö! Satelliittilaser saatu. Liikettä hönö! Nyt suuttit väärä. Anteeksi vaan, kun mä näytän, miten se tehdään. Otappa tästä! Tila kriittinen. Satelliittilaser saatu. Olen nähnyt tarpeeksi. Joko sä meet? Ja niin susta päästä! 10 sekuntia. 5, Seis minä sanon. 3, 2, 1. Välillä on niin hyvä, Aika että pelotan loppu. itseänikin. Nyt kaivetaan esiin isot tykit. Vihollisia havaittu. Satelliittilaser saatu. Viholliset tunnistettu. Kren ja Acer. Mä häippäsen! Tässä kohtaa älykäs auto antaisi periksi. Eikä kukaan näe. Pulassa! Lähdä ping! Niin susta Nauti! Ja niin susta päästiin! Tuota en unohda. Näin! Ei voi olla. 10 sekuntia. 5, 4, 3, 2, 1. Aika loppu. Olen nähnyt tarpeeksi. Tämä loppuu nyt heti.
Vihollisia havaittu. Viholliset tunnistettu. Kren ja Acer. Tiedä kakkua tekosiasi. Välillä on niin hyvä, että pelotan itseänikin. Tällä kertaa. Nyt on jolla kivaa ja helppoa. Ilmaisin vaan, kottero! No nyt näyttää hyvältä! Eikä Ei! Satelliittilaser saatu. Et voi pysäyttää minua. Toivottavasti tykkäät korjaamoista. Wow! Joko sä meet? 10 sekuntia. Mä teen sun 4, 3, 2, 1. Aika loppu. Kyllä vain. Tästä tulee mielenkiintoista. Vihollisia havaittu. Viholliset tunnistettu. Kren ja Acer. Nyt voit alkaa yrittämään. Hetki. Johan sinä yritätkin. Ei